Bö. Ja taas ollaan täällä auto- ja liikennetoimittajien kevään koeajopäivässä ja nyt meillä on alla tällainen Volvo EX30 Twin eli tuplamoottori eli nelivetoversio. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Sitähän mä oon jo kokeillut sitä takavetoversioa ja mun mielestä se oli aika kiva auto jo. Takavetonen ja lähes 300 hevosvoimaa, miellyttävä ajaa. Niin katsotaan nyt miltä tää performance tuntuu sitten nelivetona sitten sen takavedon jälkeen. Nyt tässä tää homman ja koeajon kuviohan on se, että tässä on vaan noin 20 minuuttia aikaa ajaa, koska puoli tuntia on tää koko testiaika ja mun pitää vähän vielä kuvata ja kiinnitellä kameroitakin, niin tää on todella pikainen tää koeajo. Mutta kyllähän tässä pienessäkin ajassa nyt eroja heti huomaa, että esimerkiksi siinä BMW iX2, niin iX1 tuttua vetelyähän sieltä heti paljastui niillä renkailla, mitkä siinä oli. Mutta nyt katsotaan sitten, miltä tämä nelivetonen EX30 tuntuu. Ja tässähän on nyt sitten huikeasti suorituskykyä, pitkälti yli 400 hevosvoimaa. Luultavasti aika hyvin säädetty vielä tämä neliveto, jos nyt on yhtään opittu Polestar 2 ja Volvo EX40, niin, tai CX40, niin tässä on jo vähän niin kuin toisen sukupolven sähköautosta sitten Volvokin osalla kyse. Ja tämähän on ollut ilmeisesti aika todella hyvin myyvä automalli tämä EX30. Viime vuonna tämä Volvo taisi olla ihan eniten myytyjä autoja Suomessakin, varsinkin sähköautoissa. Että tämä on saanut hyvän vastaanoton ja en kyllä yhtään ihmettele, koska tässä on kuitenkin, sanoisin, että hinta-ominaisuudet, suhteet on kunnossa ja myös sitten se semmoinen pohjoismaista kuluttajaa miellyttävä laatu ja designi, niin se on kyllä tässä kohdallaan. Niin kuin nyt voisi sanoa, ensimmäinen tällainen EX30, jossa ei ole sitä muovimattoa tässä sisustassa, mutta tämä on kuitenkin tällaista kovaa muovia tämä, että näyttää vähän tällaiselle ihanan pehmeälle kankaalle, mutta sitä se ei ole ollenkaan, vaan tämä on ihan niin kuin kovaa muovia, toisaalta niin kuin helppo pitää puhtaana. Ja sitten kun tässä on tää tällainen kangaskuviointi, niin se ei sitten myöskään naarmut ja pöly ei näy siinä niin hyvin. Eli sillä on hyvin käytännöllistä lähestymistä. Ja no penkkihän nyt sitten tietysti on aina se, mitä tässä tälläkin lyhyellä koeajolla pystyy arvioimaan. Ja vähän jää niukaksi tää etureunan säätö taas 190 senttiselle, vaikka muuten kyllä ihan napakan tuntunen. No ei nyt voi sanoa napakka, mutta kuitenkin kohtuullinen tämä sivuttaistuki sekä istuin että selkänojassa. Mutta ehkä vähän tällaiseen yli 400 heppaseen hot hatch nelivetoautoon, niin kyllä vähän kaipaisin vähän parempia penkkejä vielä näin äkkiseltään. Ja tämähän on nyt sitten tuttua EX30, eli täällä on vaan yksi näyttö, kuljettajalle ei ole mitään näyttöä, ei ole hudia myöskään. Eli kaikki on laitettu tähän pieneen keskinäyttöön. Tavallaan hyvä ja huono, kaikki varmasti löytyy yhdestä paikasta, mutta myöskin sitä tavaraa on sitten aika paljon. Ja täällähän ei ole mitään fyysisiä painikkeita, tässä on ainoastaan tässä keskikonsolissa on lasinnostajat ja niitäkin on vaan 2 kappaletta, vaikka nousevia ja laskevia laseja on 4, eli sitten täällä on 3. painike, jolla valita, että onko kyseessä etu- vai takaikkunoiden painikkeet. Katsotaan löytyykö täältä nyt sitten kulutuslukemat. Nyt mä oon jo ehtinyt unohtaa, että kuinka tää toimi tää infotainment autotila, olisiko se siellä. Kaikki ok. Ajotilastotiedot. Nyt näyttää, että nykyisen matkan 194 kilometriä, niin keskikulutus on ollut 22,1. Eli hyvinkin samat lukemat kuin tuossa BMW iX2 nelivedossa. Sikäli niin kuin aika vertailukelpoiset, mutta onhan tämä kyllä aika paljon pienempi auto sitten muuten. Tehoa saattaa olla kyllä vähän enemmän, mutta aika samanlaista on varmaan ollut näissä tämänpäiväiset ajot toimittajien käsittelyssä. Ja yksi juttu muuten, mitä jo kiinnitin silloin edelliskerralla huomiota, niin täällä on tällainen kulutuskäyrä. Tää on kyllä vähän liian tiuha tää
tämä lukuarvo, koska tästä tulee tällaista täysin kelpaamatonta luettavaksi, että vaikea nähdä mitään keskiarvoa, että vaatisi vähän sitten edes toisen käyrän, joka olisi vähän pidemmän ajan keskiarvo. Että nyt kiihdytyspiikkejä sitten näkyy tuossa niin paljon, ettei tuosta saa oikein mitään tolkkua. Mutta nyt jos katsoo, niin no ehkä tässä on nyt vedetty harmaalla toi, missä se kulutus on keskimäärin ollut eniten, että alle 20 kilowattituntia. Sitten kiihdytyksissä ollaan menty jopa 60. Katsotaan 100 kilometrin, no tää on vielä kauheampaa luettavaa, että vois vaikka vähän Teslalta katsoa mallia, että miten näitä kannattaisi esittää näitä kulutuskäyriä, että toi on vähän lukukelvotonta suorastaan. Kun tässä vähän painetaan kaasua hetkittäin, niin ei tässä nyt tietysti ihan hirveästi voi kaahailla, kun on matalat nopeusrajoitukset ja aika on rajallisesti, niin ei pystytä nyt tuonne moottoritielle lähteä. Et varmaan koitetaan kyllä palata tämänkin auton osalta pidempään koeajoon, päästäisiin vähän paremmin tähän sielunmaisemaan mukaan. Jos tässä niinku tilojen suhteen EX30 riittää, niin kyllähän tässä aika paljon saa autoa tällä rahalla. Ja ainakin mua kyllä miellyttää tämä Volvon, varsinkin nyt tämän uuden EX30 muotoilu, tämä uusi linja ja sekä sisällä että ulkona sisällä tämä minimalismi ja tällainen pohjoismaalainen designi, niin tämä on kyllä ihan meikäläiseen toimii ainakin. Ja erityismaininta tästä vaihdevivusta, joka on nyt tässä tai ajosuunnan valitsimesta, joka on tässä ohjauspyörän vieressä, niin kuin monessa muussakin, mutta tämä on tosi selkeä. Ja myös tämä vasemman puolen viiksi, jossa nyt on siis vilkut ja pyyhkijät ja kaikki, niin tämä on mun mielestä onnistuttu yksinkertaistamaan tosi hyvin. Että jos mä vertaan tätä vasenta viiksiä tuohon Volkswagen ID-bussin vasempaan viikseen, niin siinä on kyllä aika suuri ero Volvon eduksi, että tämä on tosi selkeä ja helppo käyttää. Täällä viiksen päässä on 2 painiketta, josta saadaan sitten suihkastua vettä tuulilasille tai takalasille ja hyvät isot selkeät käyttöpainikkeet ja mylpyrät, niin kyllä on hyvät käyttää. Tästä tuli nyt todella lyhyt pikainen koeajo. Päivä alkaa pikkuhiljaa päättymään ja katsotaan, jos vielä joku auto tässä ehditään. Tämä on kyllä varsinaisesti liukuhihna hommaa, että alle puolessa tunnissa aina yksi auto ajetaan ja kuvataan. Niin tästä ei kyllä enää homma paljon tehokkaammaksi voi muuttua, mutta käyhän kommentoimassa, että miltä sun silmään vaikuttaa nyt Volvo EX30 tuplamoottorilla eli 4-vetona ja käy tykkäämässä videosta ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käy tilaamassa kanava ja me palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!